Maybe you should pull the fucking trigger. Pull the trigger. Ain't nobody gonna do for you. Terppa! Tässä videossa mä maistelen teidän lemppariherkkuja. Naami. Mä kysyin mun TikTokissa ja mun Instagramissa, että laittakaa teidän lemppariherkkuja, niin joo. Ekana on niinku tää Kola PPQ-dippi. Mä kuvaan muuten mun veljen huoneessa. Ja muuten sen takia mulla ei ollut kauhean näitä herkkuja, koska mä en halua käyttää kaikkia rahoja tähän videoon. Tai kun mä käytän mun tuberahat niinku tubevideoihin. Tää saa aivan hirveelle. Tää on nyt valmista. Moni sanoi, että tää on niitten lemppari, joita mä ostin. Mä en oo ikinä maistanut näitä mitään, mitä mä ostin. Siis testiin lähtee. No aivan sairaan hyviä. Mä testaan nyt ton PPQ-kola-dipin kanssa. Hyi. Tää PPQ-kola-dippi, niin sille arvosana on 1/5. Ja näille on 4,5/5, koska nämä maistuu melkein juustonakruille. Moni teistä varmaan tietää, että mä en tykkää koulusesta. Se on pahaa, mä tiedän jo. Mä oon kai ehkä joskus maistanut tätä. Kain ton viemäristä alas. Tälle arvosana 0,5/5. Sitten seuraavaksi tämmönen Fatserin vadelmajogurtti maitosuklaa. Tätä otettiin oikeasti varmasti eniten. Mä en meinannut löytää tätä, koska mä luulin, että sitä on suklaalevynä. Mä etsin sitä. Mut sit mä tajusin, että sitä voi olla patukkanakin. Joten joo. Sitten mä otin tän. Tälle mä annan arvon. Iskä kohta. Mä kuvaan tän videon loppuun. 10 minuuttia. Mä annan tälle arvosanaksi 4/5. Onko mä annan 4,5? On hyvä. Sitten seuraavaksi tää. Tuolla on joku kanees ja se maistuu kolalle ja yrtit. Musta tuntuu, että on paha. Tää haisee jollekin glögille. Tää maistuu aivan glögille. Tälle mä annan arvosanaksi 3,5/5 on hyvä, mutta tämä maistuu oikeasti niin paljon glögille. Sitten mulla on enää vaan 2 muita jäljellä, joten piparisuklaa. Tällainen täältä takaa. Tää maistuu jännälle. Tälle mä annan arvosanaksi 2,5/5. Ja sitten viimeisenä mä maistan tämmösiä. Täällä on noita kaikki jo. Täällä on YKK, 7 eri tämmönen omenamakuinen. Haistan tämmöstä. Mä en tykkää edes kauheena kirpeestä. Sitten tämmönen. Tää onkin tämmönen sitten sieniä. Kiitti kun ottoit videon, tykkää videosta jos tykkäsit ja tilaa mun kanava tuolta alhaalta tai sun kaverin iskä syö sun perunan, joka on sun kaverin koiran takatassun alla. Ai niin, käykää seuraa mun somet.